Olli Rehn on Suomen pankin pääjohtaja ja ehdolla vuoden 2024 presidentinvaaleissa. Rakennetaanko ulkopolitiikkaa arvojen vai intressien perustalle? Miltä näyttää globalisaation tulevaisuus? Onko Suomi valmistautunut toimimaan uudelleen järjestäytyvässä kansainvälisessä yhteisössä? se on, on muutenkin hassu, että on, on näitä ihmisiä, jotka on niin tarkkoja siitä semmoisesta julkisesta persoonasta, että sit, jos tietää, että kamera käy, niin yhtäkkiä se koko persoon muuttuu, se on enemmänkin huono merkki kuin hyvä. Kyllä sitä, sitä, esiintyy, sitä esiintyy tässä, tässä bisneksessä myöskin, että mm. jep jo, joskus, joskus tuppaa miettimään, että kuinka luotettavilta ihmisiltä me oikein vaikutetaan, kun säkin oot tuntenut meitä viisi minuuttia nyt tänne, mutta mm. joku tyyppi voi tulla tänne ja puhua ihan mitä sattuu ensimmäistä viisi minuuttia kuitenkin kahdelle suht tuntemattomalle ihmiselle. Hmm. Mutta sitten kun kamera menee päälle, niin se on silti kuitenkin ihan eri semmoinen tyyltelty, siloteltu persoona. Se on kyllä, se on jännää. Ja mitä ollaan nyt tässä, tässä työssä ja huomattu. Mutta Mut meillä on taktiikka. sellainen tunnelma kyllä. Niin, ja meillä on taktiikkana ollut myöskin se, että meillä on tämmöinen uuvutusstrategia. <laughs> Okei. <Okay. lacht> silloin kun ne, no. jos näin kestää yli tunnin, niin yleensä se persona alkaa valumaan pois siinä kolmen vartin kohdalla. Se varmaan toimii, toimii tuolla <coughs> tavalla ja jaksaako kuulijat ja katsojat vielä, vielä pysyä mukana siinä, siinä vaiheessa? Että... Siinä on jonkin verran heittoa. Esimerkiksi Spotifyssa ja näissä niin podcast-alustoilla ihmiset on semmoisia oikeastaan, että jos ne alkaa tai jaksoa jos ne kuuntelee sitä vähintään kymmenen minuuttia, niin sitten ne todennäköisesti kuuntelee sen kokonaan loppuun asti. Aivan. Sitten YouTubessa ero on se, että on isompi niin kuin nettomäärä ihmisiä, joka tulee jaksoihin, mutta sitten ne keskivertaiset kuuntelujat jotain 20 30 minuutin kohdalla. Mutta jos on vaikka 10 000 ihmistä, jossa se keskiverto kuntuluo-aika on 30 minuuttia, niin se tarkoittaa ihan sitä, että aika monet on sen vetänyt ihan päätyä asti. Kyllä, kyllä. Ja se tietysti riippuu siitä, että kuinka kiinnostava asia, asia ja henkilö on ja keskustelu on ja niin edelleen. Kyllä. Ja se, se on ihan käsittämätöntä se, myöskin se ajatus, että kun meillä on vaikka yksi jakso, on joku 150 000 näyttökertaa, se on kolme tuntia pitkä, niin, että kuinka monta 10 tuhatta tuntia sitä on kuunneltu. Aivan, aivan. Niin, se määrä, mitä me ollaan tuulattu ihmisten aikaa, <laughs> on ihan valtava. Kai he on saaneet sitten jotain, kun ovat, ovat kuunnelleet niin intensiivisesti. Jep, ovat siinä. Kaikista, kaikista suostuin jakso oli vielä semmoinen, ei mikään supernimekäs vieras, vaan oli Tapio Saarelainen, olisiko PVn, PVn olisiko ja tiedustelu tarkkaampuja kolttoja mun mielestä ja oli aikaisemmin joskus 2000-luvun alussa omasta niin kuin intohimosta tarkkaampujen kouluttamista kohtaan Olen päätynyt haastelemaan Simo Häyhää <laughs> muutaman jo. vuoden ajan ja sitten myöhemmin kirjoittanut siitä kerran ja puhuttiin paljon Simo Häyhästä ja se uppoaa suomalaisiin kyllä. Kyllä varmasti joo. Ah, Lähtäisikö ehkä eka kuitenkin nyt ei puhuta Simo Häyhästä, vaan puhutaan susta ja meitä kiinnostaa. Simo, Hävä oliko hän kollaalla pääosin? Joo. Joo. Eli ajeltiin siis Imatralle. Aivan joo. Imat kuvaamaan. On. Mulla oli vielä semmoinen, että vitsi, tämä oli ihan kauheat ajan tuhlausta. Me meni koko päivä vaan siihen, että me ajettiin sinne. Sitten katsotu varmaa, jakso, niin varmaa se tulikin meidän katsotun varmaan, varmaan hyvin mielenkiintoinen, mielenkiintoinen jakso. Ja hän on hyvin, oli hyvin, hyvin vaikuttava persona ilmeisesti. Ja Appi Ukkonen niin oli myös kollaan, Kolla, Kolla veteraaneja. Kollan mm. veteraana sissipataljona nelosessa sivustavarmistajana siellä, siellä ja kulki sitten jatkosodan samassa divisioonassa kuin Väinö Linna toisessa vieressä Se oli muistaakseni Linnan rykmentti oli 8 ja, ja Einari Hakkarainen oli JR9, mutta kävivät samat taistelut käytännössä läpi ja Eihän ei omille lapsille juurikaan, juurikaan puhunut tästä, mutta, kerran käytti, kun hän kävi Brysselissä sitten vanhemmilla päivillään, niin oli todennut aikaisemmin Mikkelissä kesämökillä saunalautteella, että voidaan joskus jutella näistä. Hän varmaan halusi, halusi, varmistaa, että perintö ja asiat kulkee suvussa eteenpäin. sitten oli lauantai-ilta, oli pari Mikkeläistä toimittajaa vielä kaupungissa mm. kylässä, mun ja ystäviä, kavereita ja kavereita. Mä olin sopinut, että lähden illalla heidän kanssa ottamaan yhdet tai kaksi bisseä päivällisen jälkeen, niin, niin Einari totesi siinä päivällisen aikaan, että no, pitäisiköhän meidän nyt puhua tänä iltana. Mm. Ja sitten mentiin parvekkeelle, otettiin pari, pari konjakkia ja sitten juteltiin ilta ja mä perun sen jatko, jatkomenon näiden kahden, kahden toimittajaystävän kanssa. Mm. Ja kyllähän tietysti äh, kuvasi siinä sitten niitä, kollan taisteluita aika, aika, lailla rehellisesti ja, ja sanoi, että pääli, mikä siellä oli, oli, että äh, kyllä se pelko oli koko ajan päällä, päällä hmm. mutta kyllä se oli vain asia, että miten se niin kuin voittaa siinä, siinä tilanteessa. Ja aika kovin paikkoihin se sukupolvi joutui, hmm. aikanaan. Ehkä tuosta myöskin jonkinnäköisen aasinsiltana, kun miettii, että nykyistä tilannetta, missä me ollaan, ja tällainen turvallisuuskonfliktitilanne käristyy ympäri maailmaa ja etenkin Euroopan. Euroopassa ollaan tullut Ukrainan sota jo puoli päälle, puolitoista vuotta ja Kosovon ja Serbian rajalla alkaa kiristymään tilanne, niin me jotenkin vaikutetaan, otetaan se loppujen lopuksi, tuntuu siltä, että me otetaan se hyvin lunkisti. Me, onko meidän sukupolvet unohtaneet sen, kuinka kauhea sota on? No tietysti täytyy toivoa, että ei jouduta, ei jouduta sotaa kokemaan, ei, ei mikä, mikään sukupolvi eikä ei myöskään tulevat ja siinä tietysti ulko- ja, ja puolustuskyvyn merkitys on, on suuri, suuri ja nyt meidän osalta liittoutuminen NATO jäseneksi, mutta kyllä tietysti aika surulliseksi vetää tämä maailma tällä hetkellä, kun katsoo sekä Venäjän laitonta brutaalia hyökkäyssota Ukrainassa, joka jyllää koko ajan ja, ja, aiheuttaa valtavasti inhimillistä kärsimystä. Rintamat ei juurikaan liiku, mutta inhimillistä kärsimystä kyllä tulee. tulee ja sitten tämä Hamasin terroristijärjestö, Hamasin hyökkäys Israelille, joka on suurin juutalaista joukkomurha toisen maailmansodan. Niin kyllä tässä tämä Suomen, Suomen ja Euroopan Ympäristö on, on hyvin vaikea ja, ja vaara, vaarallinen tällä hetkellä ja kyllä se varmasti useampien suomalaisten mielessä, mielessä kuitenkin on. En, en usko, että hirveän kevyesti ihmiset ottaa. Olen kiertänyt nyt kolme ja puoli kuukautta, neljä kuukautta kohta ympäri Suomea koko kesän ja, ja syksyn ja nyt alkava, alkavan talven ja alta alkaneen talven ja, ja kyllä ihmisillä on ennen kaikkea turvallisuuteen liittyvät kysymykset mielessä, Venäjä liittyvät, liittyvät Suomen nato liittyvät kysymykset ja, ja, tietysti myöskin laajemmin tähän kansainväliseen eurooppalaiseen turvallisuustilanteeseen liittyvät asiat mielessä. Mm. Millaista, millaista, on ollut, ollut kiertää, kiertää, Suomea ja tavata varmasti ihan kaikenlaisia ihmisiä? Kyllä se on ollut hyvin antoisa antoisaa tavata, tavata, ihmisiä ja käydä ihmisten kanssa keskusteluja mm. ja saada tuntuma siitä, siitä, miten ihmiset Eri puolilla Suomea, Suomea ää, ajattelevat sekä Suomen lukio- ja ja kansainvälistä asioista, että toisaalta myöskin, myöskin Suomen ää, omasta tilanteesta, siitä eri puolesta ja kahteen jaosta, mikä meillä tällä hetkellä vallitsee. Että, et me on kulkenut ää, sen jälkeen, kun ilmoittauduin ehdokkaaksi tai kerroin, että olen valmi, valmis ehdokkaaksi tasavallan presidentin vaaleissa, niin vähän ennen juhannusta, niin, mä olen kulkenut Porin suomi areenalta mm. Mikkelin saat misen raveihin oman, oman omiin lapsuusmaisemiini maailman nopeimmalle raviradalle ja Oulun Rotuaarilta aina Joensuun taiteiden yöhön, joen, joen yöhön ja Stadin Narinkatorilta Varsinais-Suomen vehma, vehmaan kauniisiin maisemiin, että kyllä tämä on ollut hyvin antoisa, aikaa tu, tutustua taas uudelleen Suomeen perusteellisesti mm. perin juuri. Ihmisten niin kun, poliittinen turhautuminen saattaa olla nyt aika paljon korkeammalla kuin mitä se on ainakaan meidän tota, elin aikana ollut, niin oletko sä kohdannut yhtään tällaista niin turhautumista? Miten sä määrittelet turhautumisen? Epäluulo poliitikkoihin, epäluulo siihen, että valtiojohto pystyy vaikuttamaan tähän tilanteeseen, missä me ollaan, ja että valtiojohto ali, alisuoriutuu ja johtaa tämän maan <tum> turmioon ilman, että siihen voi kansalainen vaikuttaa. Tämä on oikeastaan aika usein esiintyvä ilmiö, jos miettii mm. eri, eri vaiheita, niin aikoinaan, Suomen maaseudun puolue esimerkiksi syntyi, syntyi ensimmäinen populismi populismin alta Suomessa. Syntyi siitä turhautumista, mikä tuli 1960-luvun rajusta rakenne, rakennemuutoksesta, ää, malta, malta ja Ruotsiin, Ruotsiin, muutosta ja, ja muista, muista, ongelmista, varsinkin Pohjois- Itä-Suomessa. se oli se ensimmäinen turhautumisen aalto ja sen jälkeen on tullut ainakin, ainakin pari. Ää, en vähättele sitä, ollenkaan isoinkaan, mutta toisaalta jos ajattelee valtiojohtoa ja ajattelee tasavallan presidenttiä, niin presidentti Niinistöhän on, on valtavan suosittu mm. tällä hetkellä ja arvo, arvostettu myöskin. Ja Isoimman asian valtiojohto viimeisen kahden vuoden aikana hoiti mielestäni hyvin taitavasti, eli, eli siinä vaiheessa kun Venäjä ryhtyi äh, ajamaan etupiiriajattelua ja jo ennen sodan syttymistä vuoden 2021 lopulla ilmaisi, että Suomen ja Ruotsin ei pitäisi harkita Naton liittymistä. Ja sitten syttyi sota helmikuussa Venäjän laiton, laiton hyökkäys aggressio Ukrainaan. Niin sen jälkeen ää, kansa päätti muuttaa tahtotilansa. Eli Suomen, Suomen politiikan linja kyllä muuttui, niin kuin hyvin tiedetään, vaihdoimme sotilaallisen liittoutumattomuuden liittokunnan jäsenyyteen, mutta kansaa ei vaihdettu. Mm. Eli kansa teki sen päätöksen, sen tahtotilan muutoksen. Se meni läpi, läpi yhteiskunnan ja se antoi hyvin vanka ja yhtenäisen tuen valtiojohdolle, joka sitten toimi mielestäni hyvin taitavasti, nopeasti ja taitavasti siinä tilanteessa sekä presidentti, että, että hallitus ja myös eduskunta ja puolue, puolueet siinä tilanteessa. Ja, ja, kun miettii tilannetta helmikuun lopulla tai maaliskuussa 2020, 2022 ja katsoo tilannetta tällä hetkellä, niin ei tässä tietenkään mitään hurraamista ole. Tämä on valtavan vaarallinen tilanne monessa suhteessa, mutta Suomi on kuitenkin pystynyt tekemään todella merkittävän muutoksen ulko- ja aika Sujuvasti ja vakaasti nyt tämän viimeisen puolentoista vuoden aikana. Mm. Miten sanoisit, kuitenkin mainitsit, että on aika vahva luottamus etenkin presidenttiä kohtaan, mutta myöskin tuossa eh, eh, ehkä ensimmäisessä puheenvuorossa si puhuit siitä, miten tavallaan pitäisi löytää tapoja kirjata tämmöistä niin kasvaa polarisaatiota ja ihmisten eri puraa takaisin yhteen joksikin varmaan yhdeksi suomalaiseksi suunnaksi, niin koetko sä, että minkälaisena ongelmana sä pidät tätä ihmisten mielipiteiden erojen sellaista yksisuuntaista ehkä jopa kasvua, joka ei, ei, tietenkään huono asia, että ihmisillä on erilaisia mielipiteitä, mutta sitten kun ne ihmiset, jollain, jotka on eri vaikka mielipideleireissä, siirtyy toisistaan niin kauaksi, että he eivät oikein pysty enää käymään edes dialogia keskenään ilman, että se on, on jokin tavallaan alla oleva oletus siitä, että se toinen puoli on paha ja se toinen puoli haluaa meille tälle puolelle jotain pahaa. Niin ollaanko me tuommoisessa tilanteessa ja miten tätä voi navigoida? Kyllä tämä on mielestäni hyvin hankala, hankala ja surullinenkin asetelma Suomessa tämä, tämä kahtiajako polarisaatio, joka tällä hetkellä meillä vallitsee. Ja, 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 se on niin kuin itse kuvaiset myöskin, niin on sillä tavalla haastava asetelma, kun asia pohtii, että yhtäältä ainakin itse kannata vahvasti avointa yhteiskuntaa ja, ja sananvapautta ja, ja vapaata keskustelua. Toisaalta osittain somenkin ja algoritmien muovaama kuplautuminen on johtanut siihen, että ihmiset on tavallaan niin omissa Mm. omissa yhteisöissä, omissa, omissa kuplissaan, ja nämä kuplat eivät kovin helposti kohtaa, kohtaa toisiaan. Ja se on kyllä meillä, meillä muuallakin, tietysti Yhdysvalloissa nähdään erityisesti tämä kehitys. Yhdysvallat on, on tilanteessa, jossa maan sisäiset jännitteet on ehkä kovimmat sitten Vietnamin sodan kovimpien vaiheiden, ja se on hyvin, hyvin hankala, hankala tilanne siellä. Meidän osalta, Suomen osalta, niin mä toivon, että me päästään tästä eri purasta ja vastakkainasettelusta yli asiallisella ja, ja uskallan käyttää vanhahtavaakin sanaa sivistyneellä keskustelulla. Mm. Eli jos miettii tasavallan presidentin tehtävää tältä kannalta, niin tasavallan presidentin tehtävä on yhdessä muiden suomalaisten, kaikkien suomalaisten kanssa toivottavasti puolustaa tasavaltalaisia arvoja, eli ihmisarvoa yhdenvertaisuutta, demokratiaa, oikeusvaltiota ja näitä arvoja on, nämä arvot ovat olleet koetuksella viime, viime aikoina, viime kuukausina ja viime, viime vuosina ja on korkea aika puolustaa näitä, näitä meidän tasavaltalaisia arvoja ja siltä pohjalta pyrkiä ylittämään tämä eri pura ja vastakkainasettelu, mitä meillä liikaa, liikaa esiintyy. Meillä on Suomessa Suomalaisessa kansanperinteessä on yksi, yksi kaunis sanonta, joka on mielestäni edelleenkin ihan, ihan pätevä, eli arvaa oma tilasi, anna arvo toisellekin. Se on edelleenkin ihan, ihan pätevä ja, ja validi näkökulma siihen, millä tavalla meidän tulisi meidän oma sisäistä elämää Suomalaisyhteiskunnassa vielä eteenpäin toisiaan kunnioittain käydä, käydä, keskustelua, ei loukata mitään väestöryhmiä, ei mitään, mitään sijaa rasismille Suomessa. Ja myös itse asiassa kansainvälisessä kanssakäymisessä hyvä ohjenuora, vaikkakin tietysti realismin nimissä on todettava, että varsinkaan itänaapurimme ei, ei noudata tällaisia pelisääntöjä eikä, eikä myöskään muutoin kansainvälistä oikeutta tällä hetkellä. Mutta Suomen ohjenuoraksi se on aika hyvä, että Kannattaa tietää oma tilansa, tuntea oma tilansa ja, ja arvostaa myöskin muita. Sillä yleensä pääsee, pääsee aika pitkälle ja pääsee eteenpäin sekä omassa yhteiskunnassa että myöskin, myöskin maailmanpolitiikassa. Mitä presidentti voisi Suomessa konkreettisesti tehdä tämmöisen eri puran ja polarisaation vähentämiseksi? No, tämä liittyy keskusteluun arvojohtajuudesta ja arvojohtajaksi ei ei tuosta vaan julistauduta, mm. vaan sen aseman voi ansaita painavilla ja punnituilla puheenvuoroilla. Mielestäni presidentin tulee käyttää punnittuja puheenvuoroja kansallisesti isoista kysymyksistä, jotka liittyvät Suomen nykytilaan ja tulevaisuuteen. Ja pyrkiä myöskin keskustelemaan poliittisten päättäjien kanssa miksei myöskin työmarkkinapäättäjiä, kansalaisjärjestöjä ja muiden, muiden toimijoiden kanssa, kolmannen sektorin yhteisiä järjestöjen kanssa, jotta kyettäisiin luomaan sellaista ilmapiiriä, joka on mieluummin toivoa rakentava, tule, tulevaisuutta vahvistava, kuin, kuin että käydään, käydään keskenämme toistemme kimppuun. Yksi esimerkki muuten on kysymys, ö, ilmastokysymyksistä ja, tai ilmasto, ilmastopolitiikasta, metsä- ja nieluasioista. Mm. Me on käyty, ottamatta nyt kantaa yksityiskohtiin, ei kaikkia niitä tunnekaan sinänsä, sinänsä, mutta me on käyty viime vuosina aika kovaa keskustelua Suomen sisällä nielu- ja metsäpolitiikasta, kun Taas, jos miettii ilmastonmuutosta ja ilmastonmuutoksen hidastumista, ilmastotavoitteiden saavuttamista, niin kyse on nimenomaan globaalista ongelmasta. Mm -hmm. Ja Suomi on vertailussa, niin Suomi on muiden Pohjoismaiden kanssa, siis Ruotsin ja Tanskan kanssa. Me ollaan Euroopan kärkeä vihreässä siirtymässä, energiatalouden vihreässä ja uusiutuvan energian hyödyntämisessä. Ja Eurooppa on maailman kärkeä tällä kentällä. Me saadaan vaikka seisoa päällämme täällä, täällä, Pohjolassa ja ilmastonmuutos ei hidastu, ellei me, me saa Kiinaa, Intiaa, Indonesiaa, Brasiliaa ja muita suuria nousevia talouksia mukaan näihin ilmastotalkoisiin. Ja sen takia me panostaisin kyllä hyvin paljon kansainväliseen ilmastodiplomatiaan, missä me oltu alisuorittajia – Mm. Osittain sen takia, että me on keskitytty tähän sisäiseen tällä täällä Suomessa. Mm. Ja tuosta sisäisestä kärhämöinnistä vielä, mitä ehkä presidenttikin voi tehdä, niin yksi isoimpia haasteita ja se, missä tämmöinen yhteisymmärryksen rakentaminen muuttuu melkeinpä mahdottomaksi, on silloin, kun ihmiset alkaa puhumaan eri kieltä, eli kieli tavallaan politisoituu. Eli käytetään sanoja, jotka tarkoittaa sitten eri, eri ihmisille eri asioita. Ja jopa ilmastonmuutos tai ilmastokriisi on, on yksi tällainen ja se on, toi on, toi on sellainen haaste ja sellainen kynnys, joka pitää ylittää ennen kuin sitä keskustelua edes voidaan käydä, koska kun sitä keskustelua Kyllä. käydään eri sanoilla, niin silloin se eri, niin kuin ym, eriävä ymmärrys vaan vahvenee, Kyllä. Niin, niin presidentti voi tarjota vastauksia niihin polttaviin, polttaviin teemoihin sellaisella tavalla, että ne sanat saa jonkunnäköisen yhteisen merkityksen, koska se platformi on niin, on niin suuri. Tämä on erittäin tärkeä, tärkeä näkökulma ja tämä liittyy nimenomaan siihen, että meillä tulisi kansakuntana olla, silloin kun me käydään yhteiskunnallista keskustelua, niin ensimmäinen askel asialliseen keskusteluun on se, että meillä on edes yhteinen tilannekuva asioista. Ja Mä pidän hyvin tärkeänä tieto- ja tutkimusperusteista päätöksentekoa niin, että meillä on faktat, tosiasiat, ollaan kondiksessa, meillä on samanlainen faktapohja ja myöskin aika pitkälle samanlainen analyysi siitä, mitä, mitä vaikutuksia sillä on. Sen jälkeen me voidaan tehdä erilaisia arvovalintoja ja se on, se on sitten kansanvallan, se on demokratian pelikenttä, Kyllä. mutta on tärkeää, että meillä on yhteinen tieto ja tietopohja ja tutkimusperäinen perusta noja, noja sille, että mitä me keskustellaan ja ympäristö- ja ilmastokysymyksiin tämä kyllä liittyy sillä tavalla, että jos katsotaan ilmastonmuutoksen etenemistä mm. ja vaikka nyt Pariisin sopimuksen tavoitteiden valossa, jotka on siis pitäisi pystyä pysäyttämään siis maailman yhdessä, kansainvälisen yhteisön, kaikkien valtioiden yhdessä pitäisi pystyä pysäyttämään ilmastonmuutoksen eteneminen vähintään kahteen sensiusasteeseen, siis mm -hmm. lämpöasteeseen lisää nykyisen verrattuna ja mieluummin. Se varsinainen tavoite on puolitoista mm -hmm. astetta. Niin tällä hetkellä viime vuoden lopulla tehty tehdyn ää, arvion mukaan siis yhdistyneiden kansakuntien ympäristöohjelma, joka nyt on kuitenkin kaikkein luotettavin näistä eri, eri toimijoista, niin YK on ympäristöohjelmankin mukaan, me ollaan tällä hetkellä noin 25 puolen asteen uralla mm -hmm. ilmastonmuutoksen etenemisessä ja monet muut tutkijat, kuten esimerkiksi kanadalainen Václav Smil, joka on mun asteikossa, arvoasteikossa hyvin korkealla, no 80 Manitoban yliopiston maantieteen professori ja ja tekee valtavan arvokasta tutkimusta energiataloudesta ja ympäristökysymyksistä, niin hänen arvionsa on saman, samaa luokkaa, että noin kahden puolen äh, ollaan tällä hetkellä. Ja kyllä se näkyy, näkyy tietysti metsäpaloina, tulvina ja, ja, se alkaa näkymään myöskin siirtolaisvirtoina aikanaan. Ja tämä tulee olemaan todella iso kysymys seuraavan, seuraavien vuosien, seuraavan 10-20 vuoden aikana. Ja Tämä minusta tarkoittaa myös sitä, että meidän pitää paitsi keskittyä ympäristömuutoksen ilma, ilmastonmuutoksen hidastamiseen, niin myöskin, myöskin, varautua sen aiheuttamiin seurauksiin, mm. koska monet niistä seurauksista on jo tavallaan ikään kuin diskontattu tai ne on jo niin se, ne tulee selvästi toteutumaan, että me ei tule näitä, saavuttaa näitä tavoitteita ihan siinä mielessä kun, tai siinä mitassa kuin mitä me asetettiin vaikka vuonna 2015 Pariisissa. Hmm. Kyllä. Ja, no, meillä olisi varmaan tanoin, meillä on aika pitkä lista asioita, mä haluan käydä läpi. Haluan kuulla sun elämästä ja varmaan puh puhua myöskin tämmöisiä polttavia aiheita on tietenkin nyt tämä maailman turvallisuustilanne ja ehkä jopa Euroopan, Euroopan turvallisuustilanne ja tämmöinen Euroopan, Euroopan unionin ja Euroopan alueen yhtenäisyys ja mi mi miten tavallaan integroituneita Euroopan unionin valtioiden pitäisi olla yhdessä. Onko on keskustelua ollut ei nyt viime aikoina toisaalta enää, mutta on aina välillä yritetty keskustella esimerkiksi Euroopan yhteisestä armeijasta tai Euroopan unionin yhteisestä puolustusjoukoista, tällaisista, niin näistä olisi aika kattava, se, kattava setti kysymyksiä, mutta me voitaisiin ehkä ennen sitä antaa sulle pieni lahja. Niin, Joo, joka mikäli, istuu myöskin tähän kestävyystä mä oon ihan, ihan niin hyvin, hyvä. mä ojennan sen sulle. Jep, okei, okay. toimitaan, toimitaan tulee, näin. tulee noin sulle, Ihan iki oma havukello. Havu on tämmönen ollainen kello. Kellofirma, joka tekee puusta erilaisia tuotteita. Eli sulla on kädessä siinä havukorpi, joka on havun tämmönen puinen automaattirannekello. Eli kuten siitä, se on vähän tiukasti siellä, mutta sen saa sieltä pois, jos sitä haluaa lähempää, mutta kuten Joo. siitä näkee siitä tavallaan, kello, taulusta niin siinä on semmoinen aukko siinä alhaalla, jos sitten kun sen laittaa päälle sen kellon, niin oikeasti näkee, kun se koneesta hakkaa siellä. Ja se on tosiaan se on niin kuin aika, aika vaikuttava, vaikuttavan näköistä. Me aina välillä, me ei olla saatu, meillä ei olla tarpeeksi tärkeitä, meillä on erilaiset havukellot, mutta aina toimistolla välillä noita lahjakelloja katellaan ja se on tosi, tosi mie miellyttävän näköinen ja toivottavasti pidät siitä, koska nämä on semmoinen oulainen perheyritys, joka puusta valmistaa erilaisia vastuullisia tuotteita. mutta myöskin muutama. Rusetteja tekee Kyllä. puusta. Mitenköhän hän on korvakoruja tekee puusta. Ja meillä on semmoinen yhteistyö, että kun me ei ihan hirveästi tällä mitään rahaa tehdä, niin jotta me saadaan vähän meidän kuluja, kuluja sijoitettua poispäin ja tehdä tästä me ole meidänkin hommasta vähän kestävämpää, niin he mahdollistaa tämän meille semmoisella koodilla, joka on HK15, jolla meidän kaikki kuuntelijat saa 15 prosentin alennuksen kaikista havutuotteista. Että se Kiito. mahdollistaa tällaista omaehtoista ja hyvin tappiollista kotimaista journalismia. Kiito, kiitoksia. Mä pienyrittäjän poikana arvostan perheyrittäjyyttä ja, mm. ja luovuutta ja innovatiivisuutta, mihin tämä, kuuluu, tämä havu ja myöskin, myöskin vastuullisuutta, niin kun kestävyyttä ja vastuullisuutta, niin kuin kuvasitte. Katsotaan ohjelman jälkeen, että onko tämä, täyttääkö tämä Euroopan keskuspankin tiukat eettiset säännöt. Aivan. Voidaan palata siihen siinä vaiheessa ja epäilen, että tämä ylittää meidän korruptiorajaa, joten kiitän lahjasta, mutta saattaa olla, että se menee kierrätykseen parempiin tarkoituksiin. Mutta yhtä kaikki kiitoksia tästä ja toivon menestystä havulle perheyritykselle. Vaikka Olli joutukin kieltäytymään hienosta havukorpikellosta, niin Sä voit kuitenkin tukea meidän omaehtoista intohimoprojektia ja napata 15%-alennuksen kaikista Havutuotteista koodilla HK15 osoitteessa www.havuwatches.com. Mitäs? Tästä eteenpäin me... Sä voisit käydä sulketon oven. Jep. Ja, joo. Sitten, sitten voidaan... Tähän on ollut kiinnostava tämmöinen alku. Tää lähti tälleen luonnollisesti liikkeelle tää keskustelu, mikä oli musta oikein, oikein mukava. Me Matin kaa, kun me, me aloitettiin tää helmikuussa, me ollaan nyt tehty yli... siellä tuli jonkinlainen roj, rojahdus ilmeisesti, toivottavasti ei pahempaa sattu. Elossa ainakin tuolla mies, mutta äh, ollaan tehty jo yli 50 jaksoa. Te ja... olette tehneet aika tiivisti, tiivisti ja, näitä. Joo, Pari, viik pari viikkoa. Kyllä, kyllä. Välillä, välillä, enemmänkin. Ja... Mä aika ahkerasti ottaa, ottaa yhteyttä ja järkkää ja näitä. näitä. Mutta mut meillä oli pitkään, kesku, käytiin siis varmaan kymmenen tuntia keskusteluita ennen kuin me edes aloitettiin siitä, että mä halusin käydä vapaasti keskustelua ilman mitään kysymyksiä ja muita. Ja Matilla oli taas sitä ajatus semmoisesta niin haastattelullisemmasta järjestelystä. Ja sitten me, me lopulta tajuttiin nyt, kun me ollaan täällä tehty, että... että turha sitä oli edes, edes miettiä, koska jos se keskustelu menee, niin sitten se menee. Jos on tota, hyvät kysymykset, niin kysymykset vähintäänkin toimii semmoisena helppona runkona. Et jos se keskustelu alkaa jotenkin hidastua, niin ainakin on paljon uusia, paljon hyviä, hyviä aiheita, jotka on ne valmiiksi muotoiltu. Niin, niin ollaan löydetty tämmöinen kultainen, kultainen keskitie aika onnistuneesti. Te olette soveltaneet äh, Dwight äh. Aika Eisenhowerin, siis mm. Eisenhowerin filosofia. Hän oli siis sotilasjohtaja, kenraali ja Normandian maihin nousun johtaja ja myöhemmin Yhdysvaltain presidentti. Hän totesi aikoinaan, että plans are worthless, planning is everything. Mm. Eli tarkoitti siis sitä, että paperille kirjoitetut suunnitelmat ovat valla- Arvo, arvottomia, mutta koko ajan pitää suunnitella ja miettiä, mm. miten mennä eteenpäin. Mulle se tarkoittaa sitä, että on erittäin hyvä filosofia ja mä kannatan, kun mä olen entinen suunnittelusihteeri myöskin, myöskin tehtäviltä, niin mä olen harrastanut suunnittelua ja strategista suunnittelua nuoruudessani ja nykyisinkin. Ja se on missä Suomen pankin tehtävissä on ollut tai Euroopan keskuspankin tehtävissä, niin koko homman suola, että on päässyt miettimään strategiaa ja pohtimaan sitä, millä tavalla tulevaisuuden haasteisiin tähdätään, mutta Mä sanoisin, että Eisenhower oli puoliksi oikeassa, että, että kyllä suunnitelmiakin tarvitaan, ne antaa ryhtiä organisaatiolle tai struktuuri antaa ryhtiä mm. haastattelulle ja keskustelulle, mutta koko ajan pitää olla kykyä joustavasti reagoida, koska maailma ei aina mene ihan niiden suunnitelmien mukaan. Ja sen takia pitää koko ajan harrastaa semmoista skenaarioharjoitusta omassa päässään ja, ja tehdä sitä suunnittelua mm. joka hetki, millä tavalla vastataan niihin päälle tuleviin haasteisiin. Tuosta suunnittelusta, niin no, kes, keskuspankit on tämmöinen suunnittelun kehto mm. melkein, koska on, on semmoinen vapaus, että kun tehdään suunnitelmia, niin niitä voidaan myöskin, myöskin usein toteuttaa, mutta sitten se, mistä ihmiset saattaa olla huolissaan, on juuri se reagointi, että reagoidaanko oikealla, oikealla tavalla. Ja semmoinen, mitä monilla suomalaisilla on huolena, on, on se, että kun me ollaan euro, euromaan, niin meillä ei ole omaa oma keskuspankki eikä meillä ole juuri mitään, mitään tota, valtaa eikä välttämättä kykyä vaikuttaakaan siihen mitä keskus, keskuspankki, Euroopan keskuspankki tekee, toimiko se Suomen... Mä, mä en kyllä vai... tavalla, mutta jatka vaan. Mä, mä kuvailen nyt sitä mun ymmärrystä tästä tota, epäluuloisuudesta euroa kohtaan. Eli että se, se haittaa Suomen autonomiaa ja uh, auktoriteettia ja saattaa mahdollisesti on toi, muiden maiden eduksi, niin toimia ää, Suomen haitaksi, niin mitä sä sanoisit näille ihmisille, joilla tällainen epäluulo on, kun et tällä tavalla? Ensinnäkin, no jos miettii sitä, millä tavalla Euroopan keskuspankki tekee, tekee päätöksiä, niin Euroopan keskuspankki on, on nyt yli 20 maan maan 20 maan ja, ja EKP-johtokunnan muodostaman neuvostoja. Neuvostossa päätökset tehdään niin, että jokaisella kansallisella keskuspankilla on siellä äänioikeus, siis vaikuttamisen mahdollisuus, vaikuttamisen oikeus ja äänioikeus. Ja me en ole siinä Euroopan keskuspankin neuvoston pöydässä koskaan kokenut mitään vaikuttamisvajetta. Hmm. Eli päätökset tehdään tietysti koko Euroaluetta koskien, mutta päätökset tehdään nimenomaan Neuvostossa, jossa kaikilla 20 kansallisen keskuspankin pääjohtajalla on oma äänensä ja oma vaikutusvaltansa ja siitä se päätös sitten muodostuu. Myöskään suurten ja pienten maiden ero ei ole kovin, kovin dramaattinen siinä mielessä, että kaikilla on yksi ääni neuvostossa ja, ja vaikka me ei muodollisesti usein äänestetäkään, niin kyllä koko ajan testi puheenvuorojen perusteella lasketaan, että mikä on enemmistön kanta. Ja siitä sitten Euroopan keskuspankin pääjohtaja, puheenjohtajana nykyinen, nykyisin Kristin Lagarde, aikaisemmin Mario Draghi, niin puheenjohtaja vetää, vetää, johtopäätökset ja sitten käydään niin monta kierrosta, kun on tarvis, että päädytään yleensä yhteisymmärrykseen, mutta välillä tietysti on se eriävä näkemyksiä ja sekin kuuluu, kuuluu eurooppalaisen päätöksentekoon. Ehkä semmoinen puolikevennyksenä sellainen ää, ää, näkökulma tähän, että kun muistelen omaa aikaa, niin Euroopan komission varapuheenjohtajana, jolloin vastasin talousraha-asioista, edustin komissiota Euroopan keskuspankin neuvoston pöydän ääressä sain puhua kaikista muista asioista paitsi rahapolitiikasta, koska rahapolitiikka on varattu keskuspankkireille. Mm. Silloin EKPn neuvoston pöydän ääressä voimasuhteet Saksa Suomi olivat 2-2, kaksi kaksi. eli saksalaisia oli johtokunnan jäsen, EKP johtokunnan jäsen Jörg Asmussen ja Bundesbankin pääjohtaja Jens Weidmann. Ja suomalaisia oli siinä vaiheessa, se puhun 2010-2014 jaksosta, niin meitä suomalaisia oli silloin Suomen Pankin pääjohtaja Erkki Liikanen ja minä komission varapuheenjohtajana, eli 22. Ja vielä jos tarkennetaan vähän, niin mun synnyin kaupunki on Mikkeli, mä oon asunut mm -hmm. 40 vuotta kyllä stadissa, mä oon stadin Stamu, Stamu, mutta meillä on erikin kanssa yhteiset juuret ja, ja voimasuhteet oli Saksa Mikkeli, 22. Jos vielä vähän pudotetaan syvemmälle, niin voimasuhteet oli, Mikkeli, äh, voimasuhteet oli Saksa Pitkäjärvi 22, koska me tullaan Erkki Liikasen kanssa alun perin samasta Pitkäjärven kaupunginosasta Mikkelin kaupungin äh, kupeesta. Erkki kertoi joskus aikoinaan, kun me vedin yhtä kansanedustajan valtuuskuntaan Brysseliin vain joitakin vuosia sitten. Hän oli suurlähettilä siellä ja siinä oli isompi dinneri, jossa oli kansainvälisen vieraita. Niin hän sitten että hän on tuntenut tuon Ollin pidempään kuin Olli hänet. Hän on mua 12 vuotta seniorimpi. Hän on tuntenut Ollin pidempään kuin ollin Olli hänet, koska hän seurasi 1950-luvun lopulla, kun Tauno Rehn ja Vuokko Valjakka alkoivat seurustella keskenään Pitkäjärven kaupunginosassa. Kaksi kaksi, Saksa Pitkäjärvi. Tämä on ehkä ihan hyvä aasinsilta siihen, että meitä kiinnostaisi paljon kuulla sun, sun, elämästä. Ja siitä niin kuin tässä jo, jo, avasitkin, että mikä on sut johtanut tähän, tähän, tilanteeseen. Millaisella elämäntarinalla ja elämän katsomuksella sä olet tähän päätynyt? No jos suht tiivillä kaavalla. Mä oon tämmöinen politiikan pätkätyöden, että mulla on, mulla on, aika pirstaleinen hmm. CV, CV jos sitä lähtee katsomaan, mutta jos katsotaan vähän leveämmällä pensselillä, niin olen pienyrittäjän poika Mikkelistä. Mun isäni perusti Mikkeli nimisen yrityksen, kun mä olin kolme ja muistan hyvin, kun olin siellä taaperona avajaisissa öljykanisterien ja pakoputkien seassa. Isä Ukko aloitti kolmella. Heitä oli, heitä oli, kolme kaveria kaikkia, jotka aloittivat tämän yrityksen. Ja äitini oli englannin kielen, englannin ja ruotsin kielen opettaja Mikkeli yhteiskoulussa ja, ja mä sitten elin semmoisen aika normaalin ja turvallisen lapsuuden ja varhaisnuoruuden ensimmäistä 20 vuotta Mikkelissä ja ylipäätöskirjoitusten jälkeen, jälkeen läksin armeijaan savonprikaattiin kesällä 81 ja kävi reserviopserikoulun ja, ja kun sitten olin armeijasta päässyt pois ja viimeistä kesää, mä olin seitsemän kesää kaikkia varausamöijänä töissä meidän firmassa 13-vuotiaasta lähtien mm. hommissa, niin mä sitten olin hakenut stipendiä Yhdysvaltoihin opiskelemaan ja sain suomi amerikka liitos stipendin ja läksin syksyllä 82 sinne vuodeksi opiskelemaan kansainvälistä politiikkaa, taloustiedettä ja journalismia. Ja sitten syksystä 23 lähtien olen asunut Helsingissä viimeiset 40 vuotta ja olen tosiaan stadinmuuttaja, Stamu tässä mielessä. Ja olen toiminut kansanedustajana, ministerinä, Euroopan parlamentin jäsenenä ja 10 vuotta Euroopan komission jäsenenä ja myös, myös varapuheenjohtajana. Ja siellä hoidin sekä ulkopolitiikkaa että talouspolitiikkaa. Eli, oli, eli, laajentumiskomissaarina vastasin osaltani EUn ulkopolitiikasta kaakkois silloin, kun länsi balkanin tilannetta rauhoitettiin ja vakautettiin entisen Jukoslavien sotien jälkeen. Ja euroalueen velkakriisin aikana toimin talousasioista vastaavana komission varapuheenjohtajana ja saimme vaikealla päätöksellä vaikeassa vaiheessa tuon, tuon kriisin talutettua. ja sen jälkeen Euroopan kehitys vuodesta 2013 lähtien olikin parempi sillä tavalla, että talous kasvoi aika, aika, hyvin ja työpaikkoja syntyi, syntyi 12 miljoonaa sen kuuden vuoden jakson aikana ennen kuin koronapandemia sitten iski päälle. Ja viimeiset kuusi vuotta olen toiminut, viisi, viisi kuusi vuotta olen toiminut Suomen Pankin johtokunnassa ja nyt viime kesänä tuli viisi vuotta täyteen Suomen Pankin pääjohtajana. Ja sitä kautta Frankfurtissa Euroopan keskuspankin neuvoston jäsenenä tekemässä rahapolitiikkaa. Näillä eväillä koen, että mulla on, on riittävän vankka kokemus johtaa sekä Suomen että Euroopan päätöksenteosta, johtaa menestyksellä Suomen ulkotulaspolitiikkaa presidenttinä ja, ja puolustaa tasavaltalaisia arvoja, mikä on myöskin presidentin tehtävä. Näin. Ja mä, mä uskon, että myös monesta, joka tätä kuuntelee, niin monella saattaa olla semmoinen olo, että jos susta tulisi presidentti, niin nukkuisivat yönsä ihan, ihan, ihan niin kuin hyvin ja rauhassa, mutta näissä muissa ehdokkaissa on ehkä vielä niin kuin vahvempaa, vahvempaa, särmää ja kulmaa, millä he tulee Mika Altilassa varmaan eniten, kun hänellä on vahva äh, tällainen NATO, NATO myönteinen tietenkin kaikilla on NATO-myönteinen, mutta Mika on vielä ehkä enemmän tämmöinen Suomen tota noin, turvallisuus, turvallisuusfokusoitunut erilaisia. Puhumme jaksossa paljon semmoisesta jäämereltä, mustalla merellä menevästä vakauden vyöhykkeestä, jota pitäisi tässä rakentaa. Mutta mi mikä, mikä sä uskot, että on semmoinen tekijä, joka kaikista selkeiten erottaa suo tästä joukosta, kun meillä on niin paljon niin hyviä ehdokkaita tällä hetkellä mukana? Minusta on parempi, että kansalaiset itse arvioivat meidän, mm. meidän eroja ja olen siinä ihan vakavissani, että meillä on, meillä on kokenut ja, ja oppinut karttiehdokkaita ja se on tietysti suomalaisten, suomalaisten, etu. Me ollaan, eletään hyvin vaikeaa ja vaarallistakin aikaa ja siinä mielessä on tietysti tärkeää, että presidentti on kokenut luotettavaa ja, ja vakaa päättäjä ja omalta osaltani – Voin, voin, sanoa, että olen tosiaan toiminut pitkään Suomen ja Euroopan päätöksenteossa sekä ulko-, että turvallisuuspolitiikan, ulko ja turvallisuuspolitiikan että raha- talouspolitiikan kentällä. Ja mä olen joutunut aika vaikeisiin paikkoihin ja, ja olen niistä, niistä, pystynyt, niissä pystynyt tekemään päätöksiä, nopeita ja harkittuja päätöksiä paineiden alaisena on aika mutta on aika monessa liemessä, liemessä keitetty ja olen pystynyt tosiaan tekemään vaikeissakin paikoissa nopeita ja, ja pääosin harkittuja päätöksiä. Tämän lisäksi mä tunnen Suomen perijuurin läpi kotaisin. Mä olen vuosikymmenet eri tehtävissä kulkenut ympäri Suomea. Että mä tunnen sekä Etelän kasvukeskukset että, että maakuntien, maakuntien Suomen. Ja ei sitäkään ole haittaa, että paitsi että on tehnyt ulko- ja niin on tehnyt myöskin raha- ja talouspolitiikkaa. Että meillä on ennenkin ollut, ollut tunnettuja henkilöitä, jotka on valittu presidentiksi. Tulee mieleen esimerkiksi Maunu Koivisto ja, ja Sauli Niinistä, jotka tunnettiin nimenomaan talouspolitiikan päättäjinä ennen kuin heistä tuli tasavallan presidentti. Että näillä eväillä mä ajattelen, että pystyn kyllä menestyksellä johtamaan Suomen ulko- ja, ja ja myöskin rakentamaan, rakentamaan ö, kansallista eheyttä yhdistävänä tekijän kokoavana voimana. Näin mäkin ajattelin, että se tavallaan se erottua tekijää, kun tuolta nousis voisi olla tämä hyvin vahva niin talousosaaminen, josta mä haluaisinkin jatkaa, jatkaa sen verran, että nyt on puhuttu, tämä tietenkin menee jossain määrin niin kuin sisäpolitiikan puolelle, mutta ei, ei ei pelkästään, mutta on puhuttu paljon Suomen taloustilanteesta ja velkaantumisesta tämmöisestä velkakierteestä ja nyt on joku päälle 150 miljardia euroa valtion velkaa, niin miten sä suhtaudut tähän ja näetkö sä, että presidentillä on jonkinnäköinen rooli myöskin tämmöisen ainakin mulle negatiiviselta vaikuttavan tilanteen eheyttämisessä? Kyllä tasavana presidentin on oltava myös terveen talouden puolesta puhuja. Ja jatkuvan velkaantumisen varaan, varaan ei voida rakentaa kestävää, kestävää yhteiskuntaa. Ja se liittyy myös Suomen kriisin kestävyyteen. Eli kun tulee tilanteita päälle, jossa, jossa joudutaan investoimaan puolustusvoimiin merkittävästi niin kuin tällä hetkellä ja, ja kun meillä on, on haasteita sisäisesti yhteiskunnassa sosiaalisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta, niin silloin olisi paljon parempi, että meillä on vankka perusta taloudessa. Ja se tarkoittaa myös sitä, että presidentin tulee olla yrittämisen ja työntekemisen arvojen puolesta puhuja. Me on saanut kotonta perheyrityksenkin kautta ja sen työyhteisön, työtoverien kautta, niin sellaisen perusta, jonka pohjalta haluan kyllä puhua yrittämisen ja työntekemisen arvostuksen puolesta ja kannustimien puolesta. Tämän lisäksi kriisinkästävyyteen liittyy myös se, että meillä pitää olla riittävän omavarainen ruoantuotanto ja riittävän omavarainen energiatalous. Ja tämän jälkimmäisen osalta, jos miettii, niin on kyllä tärkeää, että Suomen energiapolitiikan pitkä linja on nojannut kahteen, kahteen, pääpilariin. Tämä on sekä energiatalouden huoltovarmuuden kannalta että ilmastotavoitteiden kannalta tärkeä asia. Eli että meillä on panostettu päästöttömään ydinvoimaan ja Olkiluoto kolmonenkin nyt lopulta myllyttää sähköä. Ja tämän rinnalla on panostettu vuosikausia kotimaiseen uusiutuvaan energiaan, josta pääosa on metsäpohjasta biomassaa, mutta kasvavassa määrin tuulivoimaa, jota rakennetaan varsinkin länsirannikolla ja läntisessä Suomessa ja myöskin pikkuhiljaa aurinkoenergian rooli alkaa, alkaa kasvaa. Eli tämä viisas energiapolitiikan pitkä linja on ollut valtavan tärkeä siinä, että me kyettiin viime talvena edes kohtuullisen kustannuksen irtautumaan Venäjän fossiilisesta energiasta. Ja kun katsotaan kansallista turvallisuutta, niin meidän tulee katsoa sekä ulko- ja jossa me on tehty nyt tärkeät päätökset NATO-jäsenyydestä ja seuraava askel tulee olemaan kahdenvälinen puolustussopimus Yhdysvaltain kanssa, joka käytännössä mahdollistaa avun saamisen ja vastaanottamisen kriisitilanteessa, sotilaallisen avun vastaanottamisen kriisitilanteessa. Ja se pitää nähdä ratkaisuna eikä, eikä, ongelmana tai osana ratkaisua eikä, eikä ongelmana Suomen turvallisuuden kannalta. Ja tämän lisäksi rinnalla on vahvistettava edelleen meidän kriisin kestävyyttä ja sitä kautta huolehdittava tavallaan yh yhteiskunnan, yhteiskunnan ö, kokonaisturvallisuudesta. Hmm. Mitä mieltä, kupin t tämä on ehkä vähän laajempi, laajempi kysymys, menee tämmöiseen isoon kuvaan maailman, tämän tilanteesta. On ollut kahdenlaista, olen ainakin kahdenlaista ajattelua tästä No, suurvaltojen tilanteesta maailmasta, jossa toinen on ehkä semmoinen, että me ollaan tämmöisen 2000-luvun tai 2000-luvun alun ja kylmän suunnan jälkeisen globalisaation ja liberaalin demokratian kasvun jälkeen siirtymässä ehkä uudelleen, on uudelleen rakentumassa semmoiset blokit niin kuin lännen ja idän välille, jossa sitten luonnollisesti Yhdysvaltojen toisella puolella ja nyt ehkä Venäjä, mutta ehkä jopa sitä enemmän Kiina olisi toisella puolella. Ja molemmat hakee, hakee erilaisia vaikuttamiskeinoja ja niin kuin geopoliittista valtaa sitten näillä tässä periferia-alueella. Ja sitten toinen, toinen näkökulma olisi se, että ei oltaisi blokkiutumassa, vaan oltaisiin siirtymässä semmoiseen maailmaan, jossa on yhä niin kuin vähemmän semmoista vähemmän järjestelmällisyyttä. Ei ole semmoisia blokkeja, vaan kaikki on ikään kuin, kaikki tahtoo olla omia niinku vapaita toimijoita ja niitä suhteita luodaan vähän niinkuin ristiin. Et esimerkiksi no Bricksissä on sekä Intia ja Kiina, mutta sitten on olemassa muita. Mä nyt en saa mieleen niitä lyhennettä, mutta puolustusyhteistyöorganisaatioita ja taisi mm. SCO. Esimerkiksi The Shanghai Cooperation Organization. Jep. <laughs> mutta sitten myöskin Intia on, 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 muita tämmöisiä yhteistyöorganisaatioita, joissa Intia on sitten Yhdysvaltojen kanssa. Että nämä niin ei ole selkeää välttämättä enää, että missä ne blokit menee. Niin miten, miten, sä näet tämän kehityksen ja mikä on Suomen rooli tämmöisen nyky, nykymaailmassa? Tässä on no, erilaisia ollaan pelikenttä, jos näin, näin kuvaa vaikka tämä on vakava, vakava asia tietysti. Eli mä näen, että me ei, me ei olla missään mustavalkoisessa maailmassa suoraan, vaan aika, aika kompleksisessa moni, monimutkaisessa maailmassa, jossa, jossa kyllä tietysti turvallisuuteen liittyvät kysymykset korostuvat ja voimapolitiikka, geopolitiikka on viime vuosina, viimeisen 10-20 vuoden aikana jo oikeastaan korostunut. Eli jos lähtee liikkeelle siitä, millä, millä aloitit, niin me on viimeksi siis Suomen kansainvälinen toimintaympäristö on viimeksi ollut näin rajussa murroksessa vähän yli 30 vuotta sitten, jolloin Berlinin muuri murtui, Neuvostoliitto hajosi, Itä-Eurooppa vapautui, Eurooppa yhdentyi. Silloin mentiin eteenpäin ihmiskunnan evoluutiossa ja se oli... Suomen kaltaisen pienen valtion kannalta myönteinen maailma. Se vahvisti meidän, meidän asemaamme tai yhteisövaraisen turvallisuuden vahvistaminen, yhdistyneiden kansakuntien Euroopan unionin varaan rakentuva yhteisövarainen turvallisuus vahvistui. Tällä hetkellä me kuljetaan ikävä kyllä pikemminkin perutusvaihteella. Eli tämä Venäjän laiton brutaali hyökkäyssota. Hamasin terroristi-isku isku Israelissa ja siitä seurannut sota Lähi-idässä. myöskin Etelä-Kiinan meren Taiwanin ympärillä valitsevat jännitteet Kiinan ja Yhdysvaltain välillä. Kaikki tämä on merkinnyt voimapolitiikan paluuta, mikä on Suomen kaltaisen pienen valtion kannalta paljon vaikeampi maailma. Mutta siinäkin pitää pystyä navigoimaan ennakoivalla otteella ja vakaalla kädellä ulkoja. Turvallisuuspolitiikassa. Jos katsoisit vähän eri, eri ulottuvuuksia, niin aikaisin sanotaan, turvallisuustalous turvallisuus, talous ja, ja ehkä laajemmin kansainvälinen yhteistyö ja ympäristö- ja ilmastokysymykset, niin turvallisuuspolitiikan näkökulmasta me eletään jonkinlaista toista kylmää sotaa tai ollaan ainakin toisen kylmän sodan parataalla, eli länsi ja Eurooppa yhtäältä ja Venäjä ja Kiina toisaalta ovat hyvin jännitteisessä suhteessa ja niin kuin tiedetään, Ukrainassa käydään veristä sotaa. Ja on hyvin paljon mahdollista tätä, tai ilmeistä, että tämä vastakkaisettelu lännen ja Venäjän tai liberaalin demokratian ja autoritaaristen hallintojen välillä voi kestää pitkään jopa, jopa vuosikausia tai vielä, vielä pidempään. Toinen kenttä on sitten talous, siellä, se on, siellä tämä on vähän kompleksisempi sillä tavalla, että kun paljon on puhuttu kansainvälisessä keskustelussa globalisaation kuolemasta, niin tilastot eivät kuitenkaan tue tätä mm. siinä mielessä, että viime vuonna 2022 maailmankaupan volyymi oli suurempi kuin koskaan. Ja se ei oikein viittaa siihen, että, että globalisaatio olisi, olisi kuolemassa. Mm. Mutta se on kyllä muuttamassa muotoaan. ja Amerikkalaiset ja eurooppalaiset yritykset, myöskin suomalaiset yritykset, monipuolistaa toimitusketjujaan. Esimerkiksi Kiinan, Kiinan sijaan niin haetaan muita toimittajia, Indonesia, Vietnam niin edelleen, usein, usein Aasiasta. Tai sitten tuodaan tuotantoa myöskin lähemmäksi omaa maata tai omaan maahan, missä myöskin robotisaatio ja automatisaatio mm -hmm. saattaa, saattaa auttaa. Ja Kolmas kenttä on sitten kansainvälinen yhteistyö, joka on tietysti kärsinyt näistä molemmista, molemmista seikosta johtuen. Mm. johtuen ja yhdistyneiden ja kansakuntien asema on tällä hetkellä paljon heikompi kuin mitä se on jossain vaiheessa ollut ja se on suuri synti ja häpeä ja Suomen näkökulmasta on tärkeää, että me sitkeästi pyrimme samalla kun huolehdimme omasta kansallisesta turvallisuudestamme muun muassa nato jäsenyydellä ja pitämällä huolta omasta kansallisesta puolustuskyvystä, ja samalla on, on tärkeää, että me jatkamme sitkeästi ja sesukkaasti työtä kansainvälisen yhteisön ja yhteistyön vahvistamiseksi, jota tarvitaan sekä turvallisuus- ja raho- ja turvallisuuden kysymyksissä että ympäristö- ja ilmastokysymyksissä. Nyt, nyt me menemme haastavalle alueelle. Mut, ähm, Sekin on sallittu. Hän <laughs> äh, no, on lähinnä haastavalla sen takia, että mä en tiedä, miten mä asettelen tämän kysymyksen niin kuin järkevästi. Mutta vaikka on käyty enemmän globaalia kauppaa, niin globaali kauppa on äh, enemmän uhattuna kuin mitä se oli vaikkapa 90-luvulla. Pitkälti sen takia, että Yhdysvallat ei enää millään realistisella tavalla turvaa, turvaa, sitä, koska heillä ei ole siihen resursseja. Eli tämä, tämä kylmäsodan aikainen lupaus, Globaalin kaupan ylläpidosta on, sitä ei, se on, se on jätetty taakse, niin se olisi, se olisi aika helppoa tässä, kun jännittäjät kiristyy niin, että se kauppa katkeaa hyvinkin nopeasti, koska meritiet ei ole millään tavalla turvattu. Että, ja tässä on nyt teht, on tehty innovaatioita sen kanssa, vaikka että miten voidaan kiertää Afrikkaa, että sitä nyt kierretään semmoisessa jonossa ja on, on niin tapoja päästä tuon ympäri, mutta se on, on, ihan realistinen mahdollisuus, että kiristyneessä maailman tilanteessa niin toi, toi niin kuin vähenee tosi dramaattisesti ja tosi nopeasti. Et, et toi, toi on ehkä yksi niistä, tai olisi yksi vasta-argumentti tuohon, mitä äsken puhuit niin globalisaatiosta. Ö, ja sitten mitä tulee tähän tällaiseen niin presidentin ö, asemaan Ulko ulkopolitiikassa ja sitten kuvailit tällaista liberaalia maailmantilannetta ja nyt tämmöistä kiristyneempää maailmantilannetta ja Matti puhui siitä, että valtiot vetäytyy ja kääntyy sisäänpäin, niin yksi, mitä mä, tai se oli toinen näistä kahdesta niin kuin, mahdollisesta tavasta nähdä tämä nykytilanne. Ja tällaisessa tilanteessa, jos valtiot harjoittaa niin kuin tämmöistä real, realpolitiikkaa, näkemystä, niin silloin yhteistyö valtioiden välillä vaatii sitä, että molemmat, molemmat valtiojohtajat edustaa tämmöistä kovaa, kovaa linjaa. Eli jos, jos jännitteet kiristyvät, niin, niin johtajien pitää olla jotenkin vahvoja ja olla valmiita tekemään todella vaikeita päätöksiä versus sitten, jos me katsotaan tätä tämmöistä liberaalimman aikakauden ja yhteistyön johtajuutta, niin silloin se keskittyy kaiken näköiseen taloudelliseen ja siltojen rakentamiseen. Niin miten sä näkisit tämän, tämän tota, no, aika, aikamoisen hihalyysin, mitä mä tässä heitin? Pari kolme pointtia tästä. Mm. Ensinnäkin kun katsoo talouden globalisaatiota, niin Saat ihan oikea siinä, että tällä hetkellä tämä tilanne on hyvin haavoittuva ja, ja maailmankauppa voi kärsiä merkittävästi, mm. jos esimerkiksi Yhdysvaltain ja Kiinan välillä väliset jännitteet muuttuvat kylmästä sodasta jonkinlaiseksi konfliktiksi. En lähde nyt arvailemaan minkä tyyppiseksi konfliktiksi, mutta jos Etelä-Kiinan merellä tulee tulee iso kriisi, jonka kautta kulkee kymmeniä prosentteja maailmankaupasta, samoin kuin energia, energiasta, niin sillä tulee olemaan suuret vaikutukset myöskin Eurooppaan ja, ja sitä kautta Suomeen. Sen takia on tärkeää, että me vähennetään riippuvuuttamme Kiinasta ennen, ennen kaikkea kriittisten materiaalien, kriittisten teknologioiden ja kriittisten materiaalien osalta. Viittaan lääketeollisuuteen viinsiruihin, puolijohdetehnologiaan ja, ja myöskin moni kriittisiin mineraaleihin, samoin kuin ammoniakkiin, joka mm. on aika maalliselta kuulosta, mutta se tarvitaan ruoantuotantoa lannoitteiden kautta eli meillä on Euroopalla yleensä ja Suomella myöskin, myöskin haasteet tässä ja sen takia meidän tulee sekä kansallisesti että yhdessä muiden Euroopan maiden kanssa vahvistaa meidän omavaraisuuttamme tai sanotaan huoltovarmuuttamme ja Euroopassa sitä käytetään termiä strateginen autonomia, joka on aika pitkällä sama ajatus kuin mikä Suomessa on huoltovarmuuden nimellä tunnettu. Eli tämä on yksi, eli vähennetään riippumuksia ja riskejä Kiinasta kriittisten teknologian ja materiaalien avulla. Toinen kulma on se, että kun Yhdysvaltojen ja Kiinan välillä kauppasuhteet on jännittyneet, nyt tulee, tuli kesällä viisi vuotta siitä, kun Yhdysvallat Trumpin aikana käynnisti aktiivisen kauppasodan Kiinan kanssa. Mm. Ja tämä on heijastunut Yhdysvaltojen ja Kiinan kauppaan kyllä, mutta Euroopan unioni on pystynyt huolehtimaan aika hyvin meidän kaupallisista edustamme siinä mielessä, että meillä on yrityksillä pääsy Yhdysvaltain markkinoille, Kiinan markkinoille ja sitten EUlla on 40 valtion kanssa kahdenväliset vapakauppasopimukset. se, mikä tässä suomalaisessa keskustelussa on välillä häirinnyt, on se, että kun meillä mahtuu vain yksi asia agendalle kerrallaan, mm. niin niin että se on ollut NATO-jäsenyys, mutta samalla ei pidä unohtaa, että Euroopan unioni antaa suomalaisille yrityksille ja sitä kautta työpaikoille valtavan tärkeän kauppapoliittisen selkänojan tässä pirstaloituvassa maailman, maailmantaloudessa. Eli ainakin nämä, nämä näkökohdat tulee, Tulee tästä kyllä, kyllä selkeästi, selkeästi mieleen tästä sun pohdinnastasi. Hei ja sori käskytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15 prosentin alennus. Koodilla HK15. Niinistön, niinistön puheisiin Ukrain, Ukrainan sodasta erityisesti liittyen tähän, että tuletko puhumaan Putinin kanssa puhelimessa, niin tuli Venäjältä vastaus, joka oli pitkälti ivallinen, joka se näkökulma oli pitkälti tämä, Suomella ei ole minkäänlaista roolia Ukrainan sodan äh, niin kuin, rauhan, rauhanneuvottelujen rauhan, tai minkään, minkäänlaisen vaikutuksen kanssa ja Suomi on valinnut puolensa ja Suomen kannattaisi olla hiljaa. Ja vähintäänkin vaikka ei olisi, niin sillä olisi mitään väliä, koska Suomi on mitään vaikutusvaltaa. Tämä oli ehkä se niin kuin, viesti tuolta idästä. Niin miten, miten sä näet, näet tämän ja miten, miten, tuohon kannattaisi suhtautua? Venäjä on itse valinnut eristäytymisen tien sillä, että se käynnisti laittoman brutaali hyökkäyssodan Ukrainassa. Ja taustahan me tiedetään, pitkälti kyse on Putinin ja muun Venäjän eliitin näkemyksestä siinä, että he pyrkivät palauttamaan jonkinlaisen historiallisen mission autenttisen Venäjän, johon heidän mielestään kuuluu paitsi itse Venäjä, niin myöskin valkovenäjä ja Ukraina. Ja tämähän tässä on, tässä on pitkälti taustalla. Se on ikävä kyllä johtanut traagisiin, traagisiin seuraamuksiin, valtaviin inhimillisiin kärsimyksiin nyt tänne Ukraina sodan sodan myötä ja siinä tilanteessa – Suomella ä, ei ollut muuta vaihtoehtoa mielestäni kuin pyrkiä vahvistamaan omaa kansallista turvallisuutta hakemalla nato -esinyyttä. Oli korkea aika se tehdä. Ja me olemme osa länttä ja Eurooppaa. Me puolustamme niitä arvoja, mitkä, mitkä on meille satojen vuosien aikana muodostuneet tärkeiksi. Vapautta, demokratiaa, oikeusvaltiota. Meillä on Venäjän kanssa Sama raidelle myös, mutta eri arvopohja. Me puolustamme demokratiaa ja oikeusvaltiot, ja niistä, niistä arvoista emme, an, emme anna periksi. Ja nyt on me... tärkeää päättävästi tukea Ukrainaa, koska Ukraina taistelee vapauden, demokratiaa ja Euroopan puolesta. Ja, ja Ukraina pitää tukea niin, niin pitkään kuin on tarvissa, sotilaallisesti, taloudellisesti, humanitaarisesti, jotta Ukrainalla on edellytyksiä, solmia – Oikeudenmukainen ja kestävä rauha. Mutta mitä sä, mitä sä näet presidentin roolin ja Suomen roolin tuossa konfliktissa? Mitä me voidaan tehdä? No tässä tilanteessa niin kauan kuin Venäjä jatkaa tätä sotaansa, mm. niin on tietysti hyvin vaikea kenenkään lähteä siihen, siinä välittämään rauhaa. Mm. Ja kaikkein helpoin reitti. Rahorakentamiseen Ukrainassa on se, että Venäjä lopettaisi sotimisen ja, ja luopuisi niistä alueista, jotka, joita se laittomasti miehittää, miehittää Ukrainassa. Ja niin kauan kuin näin ei tapahdu, niin tämä konflikti on, on päällä. Ja tällä hetkellä kummallakaan osapuolella ei, ei tunnu olevan, ei, ei Ukrainalla eikä Venäjällä tunnu olevan valmiutta äh, neuvotteluihin aselevosta. Varsinaisesta rauhasta puhumattakaan. Ja Ukraina kohdallahan se tarkoittaa myös sitä, että Ukrainalla pitää olla turvatakuut sen jälkeen, kun tämä sota saadaan päättymään. Koska Venäjä on osoittanut, osoittanut sen, miten arvaamaton ja aggressiivinen se saattaa, saattaa olla. Ja harjoittaa etupiiriähtelua ja, ja voimapolitiikkaa. Kyllä. Äh, Meillä on tietty... Katsotaan kelloa. Ollaan vähän loppumetreä tässä. Kyllä. Tekisi mieli... Mennään, mennään tästä Venäjän vähän vielä. Jatketaan siitä, jos ja mennään lopulta ehkä sun näkemyksiin tavallaan niin millä tavalla sä ajattelet ulkopoliittista toimintakenttää. Mutta aloitetaan siitä, että mitä on paljon puhuttu siitä, että näissä YK on, vaikka, vaikka YK on asema nyt ei ole ehkä niin vahva kuin mitä se on joskus ollut maailmalla, niin näissä YK on tämmöisissä yhteisissä lausunnoissa, joissa Venäjän hyökkäys ja Ukrainaan tuomitaan, niin niihin on saatu mukaan yli 150 maata. Ja siitä on ollut tosi ylpeitä, että niin kuin ollaan yhtenäisistä vastaan. Mutta sitten jos katsotaan ä, YK on tämmösiä, jos katsotaan vaikka Venäjä pakotteita, niin niissä on ymmärtääkseni mukana vähän niin kuin reilut 30 maata. M M M mitä sä ajattelet tuosta tiedosta? Onko, onko meillä vääristynyt kuva ehkä siitä, että kuinka suuri osa maailmasta on Ukrainan puolella ja tämmöisen läntisen liberaalin demokratian piirissä ja sen niin kuin siihen tilaa, tilaa, siihen ajatukseen. Monilla saattaa, saattaa, olla se mielikuva ehkä syntyy, syntyy kun katsoo tätä tavallaan Euroopan näkökulmasta ja mm. Suomenkin näkökulmasta. Mutta se on ihan totta, mitä kuvasit, että jos katsoo numeroiden valossa ja katsoo globaalista näkökulmasta, niin kaikki maat eivät jaa tätä – Käsitystä. Ja siinä taustalla kyllä vaikuttaa. Mä sen verran olen, olen tietysti toiminut sekä G20-ryhmän jäsenenä että myöskin G7-ryhmän jäsenenä, joka on Läntisten suurvaltojen yhteistyöfoorumi. Silloin kun toimin komissaarina, niin, niin täällä G20-ryhmässä ja samoin kuin muutoin kansainvälisyhteisössä, niin siellä monilla asianmailla, Intialla, Indonesialla ja monilla muilla, Samoin kuin Afrikassa painaa uh, eurooppalaisen kolonialismin perintö, siirtomaavallan perintö. Ja Se näyttää edelleenkin vaikuttavan monien maiden kantoihin. Suomellahan ei ole tällaista, tällaista perintöä, ja siinä mielessä me ollaan aika, aika hyvässä asemassa. Me ollaan rakentamaan yhteyksiä globaaliin, niin sanottu globaaliin etelään, ja meidän kannattaa mielestäni kyllä. Uh, rakentaa uusi strategia yhdessä Euroopan unionin kanssa, yhdessä Yhdysvaltain kanssa ja toimia aktiivisesti globaali etelän suuntaan, jotta me saamme enemmän ymmärtämystä niille tavoitteille sekä näille kansainvälisen rauhan ja turvallisuuden tavoitteille liittyen Ukrainaan esimerkiksi tai erityisesti ja tämän lisäksi myöskin ympäristö- ja ilmastotavoitteille, jotta, jossa me tarvitsemme näitä globaali -etelän maita mukaan talkoisiin. Voiko Suomi olla, puhutaan paljon siitä, että ehkä mä lähden eri suunnassa tähän. Välillä tuntuu siitä, kun me ollaan niin keskittyneitä meidän tällaisiin sisäisiin ongelmiin Suomessa, niin me ajatellaan itseämme tämmöisenä mukavana, kivana hyvinvointivaltiona, jos asiat on ihan jees, mutta on ongelmia. Me ollaan yhdessä, täällä pohjoisessa viiden miljoonan asukkaan maana ja mietitään omia asioitamme. Ei oteta ehkä huomioon sitä kulmaa, että me ollaan loppujen lopuksi yksi maailman kehittyneimmistä maista. Meillä olisi kaikki mahdolliset niin kuin valmiudet olla valtavasti, ikään kuin kokoamme suurempi maa, olisi sitten viennin tai teknologian tai diplomaattisten suhteiden rakentamisen, rauhan kentällä. Tuosta tulee mieleen Martti Ahtisaaren perintö. Ollaanko me, pitäisikö meidän ajatella kunnianhimoisemmin Suomen ulkopoliittisia mahdollisuuksia ja kansainvälisen vaikuttamisen mahdollisuuksia kuin mitä me yleisesti tällä hetkellä tehdään? Se on mun mielestä hyvä, kyllä hyvä, hyvä kysymys ja, ja sitä kannattaa, kannattaa varmasti pohtia. Et yhtäältä pitää olla kunniahimoa ja viittasit ihan oikein Martti Ahtesaaren perintöä, rauhan ja yhteistyön edistämisessä. Toisaalta on, on syytä tietysti tiedostaa myöskin sillä tavalla realistisesti meidän mahdollisuutemme, että ei kannata lähteä turhan takia polttamaan näppejä, jos tilanne on ihan, ihan mahdoton. Mm. Ja esimerkiksi tällä hetkellä, kun katsoo tätä Venäjän laitonta ja veristä hyökkäyssotaa Ukrainassa, niin kun kummallakaan osapuolella ei ole tässä tilanteessa ilmeisesti valmiutta käydä aseellepo- tai, tai rauhaneuvotteluihin, niin kyllä siinä aika vaikeaa on, onnemmin Suomen kaltaisen maan toimia, toimia välittäjänä. Et silloin kun on olemassa silloin kun on nähtävissä, että on jotain hyötyä, niin silloin kannattaa toimia rauhan ja turvallisuuden puolesta Euroopassa ja muualla maailmassa. Ja tämä on itse asiassa presidentti Martti Ahtisaaren hyvin velvoittava perintö. Osallistuin hänen, häne kutsumanaan Oslossa juhlallisuuksiin, kun hän sai Nobelin rauhanpalkinnon ja se oli varmasti yksi elämäni hienoimpia hetkiä, kun sain olla todistamassa – kansainvälisen suuren suomalaisen saamaa, saamaa tunnustusta ja Martti Ahtisaaren perintö tuli silloin siinä puheessa kyllä hyvin vahvasti esiin. Hän, hän korosti sitä, että rauhan rakentamisessa ei koskaan pidä antaa periksi. Että kaikki konfliktit on periaatteessa ratkaistavissa, jos on, on kykyä ja, ja tahtoa niiden, niiden ratkaisemiseen. Se on aika kunnianhimoinen lausunto, mutta ilman, että meillä on Korkeita, korkeita, tavoitteita, niin me ei koskaan päästä eteenpäin rauhan, rauhan, ja yhteistyön kentällä. Ja siinä mielessä kyllä, kyllä nyt kun olemme itse asiassa muuten huomenna on YK päivä, kun tästä nauhoitetaan tätä yhdistyneiden kansakuntien päivä 20.10., niin kannattaa kyllä muistaa se, että vaikka Suomen kannattaa ensisijasta on tietysti meidän kansallisen turvallisuutemme varmistaminen ja kokonaisturvallisuutemme, Ylläpitäminen, niin sen rinnalla meidän tulee sitkeästi jatkaa työtä Euroopan rauhan, turvallisuuden ja, ja globaalin yhteistyön ja rauhan, rauhan puolesta. Se on se Martti, että velvoittava perintö. Kun me työskennellään globaalin rauhan puolesta, niin me joudutaan usein kohtaamaan no, rea, rea, realiteetit, vaikka meillä ehkä on sellainen ajatus, että on niin kuin tässä nykyisessä tilanteessa meillä on hyvikset ja pahikset aika selkeästi, että me voidaan olla hyvien puolella ja edustaa näitä meidän hyviä arvoja, meidän hyviä liberaalisia, positiivisia, kaikille niin oikeudenmukaisia arvoja. Mutta sitten me joudutaan jossain vaiheessa kohtamaan realiteetissa siinä, että jos me haluttaisiin tehdä yhteistyötä sellaisten tahojen kanssa, jotka jakaa meidän arvot edes 75 prosessisesti, <laughs> niin me oltaisiin aika lailla rajoitettuja toimimaan tällä meidän Pohjois pohjoismaiden alueella. Jos miettii vaikka valtaosa, nousi, valtaosa maista Lähi-Idässä, Afrikassa, valtava Kiina, no Kiina, mä olin itse sanomassa, valtava Intia on semmoisia, jotka on niin kuin strategisesti hyvin potentiaalisia yhteistyösuhteita, jossa me saattaa jakaa samoja intressejä, mutta me ei välttämättä aita samoja arvoja. Niin miten meidän pitäisi tohon suhtautua ja näetkö sä, että ulkopolitiikkaa voi rakentaa arvojen kautta vai pitääkö meidän nähdä maailma intressejen kautta? Molemmilla on, on, merkitystä ja kyllä meidän tärkein arvoyhteisö on sekä Pohjola että Euroopan unioni. Me jaamme yhteiset arvot, vapauden, demokratian ja oikeusvaltion arvot. Ja esimerkiksi kun työskentelin EUn laajentumiskomissaarina, niin meillä oli näiden arvojen pohjalta aina ja on edelleenkin tiukka ehdollisuus siinä, miten maa pystyy ensin saamaan kenties lähentymissopimuksen, kuten vaikka Serbia, ja miten sen jälkeen sitten maa voi, voi lähentyä Euroopan unionin jäsenyyttä, niin kuin esimerkiksi Kroatia on, Kroatia on tehnyt. Eli Euroopan unioni ja Suomisen aktiivisena jäsenenä on, on vahvasti arvoyhteisö. Mutta samaan aikaan, niin kuin kuvasit, koko maailma ei jaa näitä samoja arvoja, eikä kaikki ihan Euroopassakaan, mietin vaikka Budapestia, Unkaria tänä päivänä. Puola onneksi kääntyi, kääntyi vaaleissa näiden, näiden arvojen suuntaan. Ja sen takia meidän tulee esimerkiksi palaan, palaan jälleen tähän hyvin tärkeään ihmiskunnan kohtalokysymyksiä, eli, eli ilmastonmuutokseen. Eli kun me työskentelemme kansainvälisen ilmastodiplomatian parissa, niin silloin ei välttämättä tarvitse jakaa kaikkia samoja arvoja Kiinan tai, tai ehkä edes Intian, joka on sinänsä demokratia Intian kanssa, tai Indonesian, Brasilian, Argentiinan kanssa. Riittää se, että meillä on yhteisiä intressejä ja Kansainvälisen ilmastopolitiikan näkökulmasta näiden yhteisten intressien eli ihmiskunnan pelastamisen nojalla on, on mahdollista ja pitää olla mahdollista hakea yhteisiä ratkaisuja. Okei. Okay. Tämä on ehkä, taas voin olla hyvä ensimmäinen kysymys, mutta tämä on vähintään yhtä hyvä viimeinen kysymys. Kuka on sun esikuvasi presidenttinä? Mä olen vähän huono fanittamaan, mulla on vähän liian, liian vahva tieteellinen maailmankuva in science we trust, mutta jos nyt joku presidentistä on syytä mainita, niin nostan, nostan kyllä esiin yhden presidentin, jonka työtä ei aina ole arvostettu ihan niin paljon kuin pitäisi mielestäni. Ja, ja hän on Suomen tasavallan ensimmäinen presidentti, Karlo Juho Stolberg, joka oli Suomen perustuslain... Äh, tekijä ja, ja, kansallisen eheyden rakentaja vuoden 1918 kansallissodan jälkeen, vapaus- ja kansallissodan jälkeen. Ja kun miettii Suomen historiaa sotien välisenä aikana, niin kyllähän pääosa Eurooppaa silloin kääntyi joko fasismiin tai sitten myöhemmin, myöhemmin kommunismiin ja demokratia oli hyvin ahtaalla. Ja se oli ahtaalla vielä toisen maailmansodankin jälkeen, aikana ja jälkeen. Ja Suomi säilytti koko tuon 20-30-luvun ajan kansanvaltaisen tasavaltalaisen valtiomuotonsa, jota haastettiin. Ja tässä Stolberin perustuslaki ja hänen poliittinen toimintansa presidenttinä oli äärimmäisen tärkeää. Ja, ja, pidän tärkeänä, että me pidämme mielessä Stolberin perin. Mä kävin katsomassa perheeni kanssa, vaimeni tyttäreni kanssa, tämän kansallisteatterin ensimmäinen tasavalta näytelmä, joka hyvin kuvaa sitä työtä, miten sekä äärivasemmiston että äärioikeiston paineessa Stolberg pystyi keskivoimien ja sanomokraattien yhteistyöllä pitämään Suomen vakaassa kurssissa ja huolehtimaan kansallisesta eheydestä, mikä sitten oli valtava arvokasta, kun Neuvostoliitto hyökkäsi syksyllä 1939 Suomeen. Me pystyimme yhtenäisenä kansana puolustautumaan talvisodassa ja, ja, säilyttämään itsenäisyyteen. Juuri näin. Se vaikuttaa melkeinpä litmus litmustestiltä presidenttiehdokkaille, että tuohon kysymykseen melkeinpä pitää vastata Stolberi. Ja siitä perinnöstä puheen ollen, niin meillä on pian tulossa jakso Stolberin elämästä, niin sitä odotellessa. Kyllä. Mä uskon, että se on, just niin kuin sanoit, niin liian, liian huonosti tunnettu aivan valtava vaikutus ja mahdollistaa, että me ollaan, keitä me nyt tänä päivänä ollaan. Kyllä, ja kun ollaan polarisaatiosta, niin ää, ollaan kyllä hyvinkin kaukana siitä tilanteesta, mihin siitä puun ja kuoren välisestä paikasta, josta tolberi löysi itsensä, jos halus pitää Suomen oikeusvaltiona, niin siinä joutuu luovimaan aika valtavien toimijoiden kanssa. Ja meillä toivottavasti tulee jossain vaiheessa ulos. Meillä on niin paljon jaksoja pankissa tässä äänitettynä, että, mutta meillä on Suomen myöskin tästä sisällissodasta. Ja se on valtavan, valtavan kiinnostava ja varmaan hyvä alustus tuohon Stolberiin. Tuo. Pitää, pitääpä katsoa ehdottomasti <laughs> tämä Stolberia käsittelevä jakso. Ja tämä, me täytetään teidän kampanjatoimiston mailit niillä linkeillä. <laughs> <laughs> Okei, <Okay>. kiitoksia. <laughs> Joo mutta kiitos, kiitos, tästä keskustelusta. Sun, sun, pitää tästä rientää seuraaviin, seuraaviin tota, kokouksiin ja muuhun toimintaan, mutta kiitetään tästä hetkestä, mitä, mitä annoit meille. Jep. Kiitos, kiitos samoin. Päiväohjelma on hyvin suunniteltu, että siirrytään seuraaviin haasteisiin ja hyvää jatkoa, jatkoa teille ja kiitoksia keskustelusta ja kiitoksia katselijoille ja kuuntelijoille, että pysytte mukana. Joo, tämä on oikein voimia, voimia tota noin, kampanjaan. Kiitoksia. Varmaan tuossa... Toivottavasti tuu hirveen kylmä talvi nyt. Sä jonkin verran. Eiks vaan seisoskella? Kiitos